lapsuuteni asunut semmoisessa Suomen selällä sijaitsevassa kunnassa, semmoisen Kärsämäki. Ja siihen perusteella niin nämä äskeiset attribuutit on musta ihan perustettu. No joo. Sitten kaupungissa, niin kunta on se nimeltä se instanssi, joka kaavoittaa niin kaupunkiseutia levälle. Niin, että asun takatöydössä, siellä on kolme puistoa vierekkäin. Mutta se on jotenkin vähän kohtuutonta virkistysalueiden tilan käyttöä. Ja sitten samanaikaisesti keskustella siitä, että pääkonsoli on tonttikuva. Kuka täällä taas on niin syntymukunta. Sitten on nämä sote-palvelut ja muut sen, että kunta on apparaatti, joka onnistuu niin käyttämään 70% kaikista sote-menosta niin 5% väestöllä. 5% käyttää 70% kaikista sote-palvelurahoista. Ihmetelkää vähän. Terveydenhuollossa, erikoissairaanhoidossa se on vielä jyrkempi tämä niin parantaja, joka on mahdollista. 10% potilaista kuluttaa 90% kaikista terveydenhuollosta. Ja sitten on semmoisia, tai en tarkoita näitä lukuja, mutta Helsingissä kaupungissakin on nyt pari 300 ihmistä, jotka niin käyttää ainakin puolet kaikista terveydenhuollosta. Siis nämä on hirveän jyrkästi jakeutuneet, että tämä osoittaa jollain tavalla jotain tässä systeemissä on pahasti pieniä. Sitten tietysti niin kuin tiedämme, niin kunta on se instrumentti, siis se ajoneuvo, joka on vankasti Kreikan tiellä. Se on just se apparaatti, joka niin kuin johtaa tähän niin kuin ylikulutukseen, yliverottamiseen, lainattomalla rahalla elämiseen, niin kuin rahojen holtittomaan käyttöön. Niin kuin kunta on se virssi, joka vie Kreikkaan. Sitten jos mennään tähän teorian puolelle, joka on tämän pääargumentti. Eli kunta nykyisellään Suomessa sekoittaa viranomaistoiminnan ja palvelutuotannon. Niin, ole hyvä. No, kiitos. Mä kysyn sellainen juttu, että eikö tämä niinku yliopistomaailma ihan itsessään ruokin pelkästään tätä kuntapuolta, kun jos ajattelee vaikkapa tätä lastensuojelun tilaa. Mä itse työskentelen Keravan kaupungilla ja sieltä sote-puolen talouspäällikkönä tällä hetkellä. Kysyisin, eihän siis se johtuu ihan siitä, kun ihmiset koulutetaan tietyllä lailla sinne kuntaan tekemään tiettyä hommaa, niin se niinku ylläpitää vaan sitä, että mikään ei muutu. Mä keskustelen lastensuojelun tai vaikkapa terveydenhuollon ihmisen kanssa, niin ne ei välitä paskan vertaa siitä rahan käytöstä. Ne on ihan sama paljon ne käyttää rahaa, mihin ne sen käyttää, kunhan vaan ne niinku saa pyöritettyä sitä toimintaa. Joo, just näin. Ja varmaan niinku yrittäjän edustaja niin voi todeta, että se mindsetti, niin kuin sanoit, niin kuin kunnassa ja sitten niin yritystoimissa on yö ja päivä. Ne on aivan eri asioita. Siis ne ei ole samalla planeettallakaan. Mutta se on ihan totta, mutta sanotte, että yliopistot, siis mä olen väitellyt sosiologiasta aikana jokin yliopistossa kauan sitten. Mutta jos multa kysytään, niin sosiaalitieteiden opetustutkimus Suomessa on ihan tuuvaa. Ja syllättävän perustus, siis koko kaikki nämä yhteiskuntatauta valtiotieteistä tiedottomat perustettiin aikanaan niin tuottamaan kaadereita vallankumouksen ja kasvavan niin julkisen sektorin palveluksen. Siellä on sitten tämmöisiä uhkoja, jopa yhden J.P. Roos, joka on myös lähti eläkkeelle, ja tämä Juhani Lehto Tampereelta yrittää aina juottanut känninä ennen kuin keskustella. Siis tämmöisiä kaipareita, jotka jos muuta kysytään, ne on ollut niin isänmaanpettureita ja niin sabotööriä. Mutta siis konstruoidaan tällaisen niin kuin systeemin, jossa niin kuin yhteiskuntatieteellinen opetus ja tutkimus on valjastettu niin kuin kasvavan hyvinvointivaltion tarpeisiin. Tämä on minusta niin raivostuttava Suomessa, että jos Suomessa tapahtuu jotain niin kuin yhteiskunnallisesti kiinnostavaa, niin olette sitten niin yhteiskuntatieteen tutkija, joku J.P. Roos tai joku muu, olisi sitten mediassa niin kertomassa ja selittämässä ihmisille, että mikä tämä niin ilmiö on. Sanotaan joku koululampuminen tai joku muu tämmöinen, mikä ihmisiä niin huolestuttaa. Se on yhteiskunnan ilmiö, yhteiskuntatieteellinen pitäisi pystyä niin analysoimaan tätä ja kertoa ihmisille, että mikä tämä on, onko tämä Suomessa esiintyvä poikkeusilmiö, esiintyvä sitä muualla, mitä tästä tiedetään, miten tämä pitäisi suhtautua ajatella. Mutta ei mitään. Koska nämä jätkät suhtautuu hyvinvointivaltioon samalla tavalla kuin teologinen tiedekunta suhtautuu kirkkoon. Eli niiden tehtävä on niin kuin ylläpitää ja puffata tiettyyn valtarakentaa. Niin. Nyt ehkä alkaa mennä vähän asian vieressä, mutta voisin tästä tietää. Tiedätkö, onko tämmöistä vastaavanlaista ilmiötä yliopistomaailmassa muualla länsimaissa?
että yhteiskuntatieteellinen opetus on varjostettu johonkin tieteellisen doktriiniin? On. Yhdysvalloissa niin yhteiskuntatieteellinen opetus ja tutkimus on sikäläisittäin niin liberaalia, eli siis täkäläistä demarivetoista. Ruotsissa sama juttu. Se on pitkä keskustelu, minkä takia yhteiskuntatieteilijät niin ajautuu vasemmalle. Mutta perussyy on siinä, että yhteiskuntatieteilijäthän haaveilee niin kuin tämmöistä asiantuntijavallasta, eli siis yhteiskuntatieteilijästä tuli tämmöisiä niin kuin sosiaali-insinöörejä, jotka konstruoisivat yhteiskuntaa. Ja tämmöinen porvarinen ajattelutapa niin ei salli tämmöistä, vaan porvarinen ajattelutapa perustuu tämmöisiin spontaaniin, evolutionäärisesti spontaanisesti muodostuneisiin markkinoihin. Kun taas tämmöinen sosiaalista ajattelu perustuu, ei kun sulla nämä insinöörit vääntää ja kääntää ja heidän pitää olla valtioiden maistereita, niin ne vetää niin itselleen musta niin kuin vallankäyttöpaikkaan julkisella sektorilla. Ja tämä niin kuin vetää koko tämän tieteellisen tutkimuksen niin vasemmalle. Tämä on mun tulkinta asiasta. Hetkinen, joo. No itse asiassa Heikkolle mainitun alan kokoomuksesta, joka on Ehdokkainen. Mä näkisin tämän kyllä enemmän semmoisena niin kuin itse asiassa mega, kenellä on suuren megafonikysymyksenä. Kyllä siis Yleisradiolla esimerkiksi ja uutistoimituksella siellä on sellainen sanavuus tässä maassa, että sillä ei ole minkäänlaista niin kuin kyseenalaistavaa. Ja laitettavasti se toimittajakuntut on hyvin yksioikoista. He ovat myös muista julkisen maailman edustajia. Joo. Hän on vain julkisessa vielä. No, tämä on just se ongelma, että Suomessa ei ole intelligentsiaa. Yritän raivoisasti niin kuin edustaa sitä, mutta meitä on niin vähän, että me ei tarvitse paikkaa. Eli sen takia, jos meillä olisi intelligentsia, niin sitä aina kun joku toimittaja sanoo jotain tyhmää, niin sitten niin kuin blogeissa tai muualla niin kuin tulee hirveän sellainen blää, mitä sä voit sanoa näin. Ruotsissahan näin on, että siis intellektuaalinen keskustelu Ruotsissa on aivan eri planeetalla kuin Suomessa, ikävä kyllä, Suomen puolesta, täytyy sanoa. Et siis ei ole tämmöistä niin kuin debattia, jossa niin kuin kyseenalaistettaisiin erilaisia tulkintoja niin kuin yhteiskunnasta. Ja tämä on mun mielestä, tässä on niin slap in the face niin valtioitteelliselle tiedekunnalle ja kaikille muille, koska niiden pitäisi nimenomaan niin kuin kasvattaa yhteiskuntatieteilijät, jotka pystyisi käymään niin kuin monipuolista niin kuin debattia yhteiskunnallisista kysymystä, eikä vaan olla tämä yksi niin kuin tuuva megafoni, mikä Suomessa on tilanne. Että tässä on kyllä niin kuin kyynen kaski kyllettäisi tässä maassa. Ja sanot onneksi J.P. Huuson eläkkeelle. Ehkä sieltä tulee vähän parempaa sairaan. No joo. Näähän te jo näet, tai tästä me kuulimme. Tämä on semmoinen statistiikka, jonka Mari Kiviniemi aina sitten usein vähän kunniakseen sanottakoon. Tämä on varmaan tuttua tietoa. Siis tässä on niin kuntien menokehitys näinä hyvinä vuosina 90-luvun jälkeen niin vuoteen 09. Ja tässä on niin kasvuprosentti. Ja tämä varmaan ei pitäisi ketään yllättää, mutta haluaisin vaan niin huomauttaa yhdestä asiasta, että tämä rimpula tässä. Tämä on 90-luvun lava. Tässä on 90-luvun lavan merkitys kuntataloudelle. Tosi raju. Aivan järkyttävä. Uskoko kukaan, niin jos kuunnellaan tätä tämän hetkistä debattia, varsinkin just tämän lastensuojelijimestä, niin kun puhutaan tuolla naama punaisena, että 90-luvun laman menoleikkaukset niin kuin tuhosi Suomen nuorison ja aiheuttanut syrjäytyneisiin ongelman. Ja he tiesi sen silloin, ja he piti sitten meteliä, mutta heiltä vietiin rahat, sen takia Suomen nuoriso syrjäytyy ja kärsii ja nykkää viinaa ja käyttäytyy huonosti. Tässä. Rääntäkää tosta vähän huumoria. Ja, no joo, tämänkin puheenjohtaja on sanonut, mutta tuossa nyt on noin numero julkisen palvelujen tuottavuudesta valtion kuntasektorilla. Kyllä tuo Jumakautta on niin murheellinen sen näköinen rimsakka tuossa tilastokeskuksen tietoja. Että enemmän rahaa palaa, vähemmän ja vähemmän saa rahaa. Yes. Onko se alueellista eriytymistä, että jotkut kunnat onnistuu olemaan jotenkin tehokkaita, jotkut on sitten tosi tehokkaita? Toimiiko Suomessa kunnat tämän suhteen homogeenisesti? Toi on hyvä kysymys. En,